Ei mulla tässä lippaaseen yhtään kuulaa. Pitäisiköhän semmonen laittaa? Pitäisikö mulla laittaa kuulia tähän lippaaseen? Pakko olla pistooli, kun asennellut. Mikä siinä nyt? Asuttiin. Jaa, mä ajattelin, ehtisikö sä ampua ennen kuin hajoaa se? Mä en tiedä mistähän. Älkää käyttäkö niitä punaisia pointaita, kun ei ne vie oikein mihinkään. Tuo päällä on yksi tuo... Näin tuo konttien tuo takakulmassa oli joku yläkerran. Varmaan oli joo. Ainakin väitti kun ammuin. Tästähän yksi, mistä voi olotella, niin tänne yli mennä. Tuolla tuo palolaitos, tuo punainen. Niin. Onks se lippu? Olisi hyvä kertoa etukäteen, jos on alueita, mitä sä käyt. Mikä alue sä nyt keksit? Se oli kuulemma samat punaiset portaat. Okei. Mikä lippu on? Mistäs mennään, Mikael? Mä menen tosta keskeltä. Mä yritän päästä sisälle tonne rakennukseen. Se on vaan niin pimeät, ettei siellä näy yhtään. Niin tähän konttihommaan. Joo. Okei. Ylhäällä vasemmalla vihu. Okei. Me ollaan jo konttitalon korkeudella. Mitä? Pyö tippu. No mistä meidän reska olikaan? Se mistä lähetti. Joo, sisätilat tossa on niin pimeät, ettei sinne Vittu, mulla tippuu vyö. Mäkin pudotin jotakin, mä en tiedä vaan mitä. Kiertää pakissa sen verran, mutta täytyy varmaan käydä savella. Hyvä. Mihin sit mennään? Ja tästä pääsis kyllä tohon sisällä, mut. Missä lippuja oli? Tässä ylhäällä? Joo. Vittu, mun pakki kiertää. Vittu, pitäisikö tohon sisään mennä? En tiedä. Mä käyn savella. Mun on pakko käydä. Nyt yllätti jotenkin kovaa. Vittu, pakko juosta paskaa. No, ollut vähän hellänä.